Jesse, mitä sä teet? Mitä ihmettä? Siis sä pelaat sun kännykällä valomiekkataistelua. Miten tää on mahdollista ees? Siis tää kalibroitiin tää puhelin tohon jotenkin ja sit saa toimia. Mä en tiedä, kun mä liikkuu tää jotenkin. Siis pitikö sun mennä eka selaimeen ja joo, sitten se yhdistää myös kännykkää? Selaimella mentiin tonne nettisivulle ja sitten puhelimeen laitettiin sama osoite, pääsi selain kertoi sen osoitteen. Nyt sä pystyt valomiekkailemaan sun kännykällä. Kato, mä tapoin. Siis mitä ihmettä? Oh. Nyt kyllä Koistinen taas kikkaili. Ei mitä oikeesti. Tää on niinku oikeesti aika siisti tää juttu. Tää liikkuu idästä. Siinä on vähän ehkä tommonen pikku viive, eikö? Niin, tää ei ehkä kalipuru. Eikö mulla tässä kännykkä väärin päin? Tää pistin kännykän vahingossa sivuttaen. Aa. Tälleen vähän hölmös asennetta. Tää on itse kuin typerän näköistä tää on, jätkä. Okei. No mä testaan. Siis, no, sinut vangittiin. Heti kun mä otin tämän puhelimen kätiin, sinut vangittiin. Huhhuh. Kokeile, tää on hauska. Mikä tän sivun nimi oli? Lightsaberwithgoogle.com. Kunnon studio-olosuhteet täällä tällä hetkellä. Täällä kävi äsken vähän Pärnillä kuvailemassa Instagram-kuvia. Me ollaan muutenkin saatu tää siivottua jopa. Tää meidän studio. Peukut sille. Tää oli vielä eilen aivan törkeen sekainen. Nyt täällä on jokaiselle oma paikkansa. Tänäänkin äsken kun piti hakea teippiä, niin löytyi saman tien tape. Sieltä löytyi jalustat omalla hyllyllään ja johdot omalla hyllyllään ja kaikki tälleen, niin todella jees. Pitäisi tää sama tehdä himassa myöskin. Järjestellä kaikki valokuvauskamat ja muutenkin kaikki johdot ja tommoset omiin laatikoihinsa, niin ne löytää saman tien, kun niitä alkaa etsimään. Mutta työpäivä alkaa olemaan melko pulkassa. Siis tää Mazda. Tämä ääni. Onneksi mä saan mun oman Mazdani takaisin jouluna. Siis eka toi ilmastointilaite pitää jotain ihme hurinaa. Ja sit jos mä päästän niinku, jos ei mulla yhtään kierroksia taikka silleen, niin tämä ääni. Ja Helsingin ruuhkat. Onko parempaa? Onko mitään parempaa? Tänään on ollut erittäin jännittävä päivä. Ruuhkan takia meinattiin Sonjan kanssa myöhästyä yhdestä paikasta, josta hieman myöhemmin lisää. Ensi vuoden alusta tulee melko jännittävä. Pidän teitä vielä hetken aikaa jännityksessä, että mikä juttu se oikein on. Mut se on kiva, kun on jotain, mitä odottaa. Siis onks täällä vähän laiskaa porukkaa? Tsep, koira. Tänään toimistolla tuli hieman järjesteltyä asioita ja sama homma on jatkunut hieman täällä himassa. Mä hommasin Klaas Olssonilta tämmösen keissin, mihin mahtuu kaikki mun linssit. Tää on jotenkin tosi kivan näköinen ja nää on täällä turvassa pölyltä ja kaikelta muulta. Tää oli siitä kätevä tää keissi, että täällä pystyi niinku käytännössä niinku... Täällä on tämmösiä valmiiksi leikattuja palasia, näitä voi niinku vaan repiä tosta irti ja sit mä leikkasin tähän pääliosaan myöskin tämmöset reijät näiden linsseille, että nämä menee tänne. Täältä on sitten kiva ottaa linssi messiin ja lähteä valokuvailemaan ja sit kun tulee himaan, niin laittaa takaisin tänne suojaan. Mulla on paljon kaikkea muutakin kamerasälää, esimerkiksi äänikamaa ja GoPro-härpäkkeitä ynnä muita, niin niille pitäisi hommata joku vastaavanlainen kuljetus kautta säilytyssysteemi. Just joku tämmönen on pirun kätevä ylipäätään siihen, että säilyttää näitä asioita. Näillä on kaikilla oma paikkansa ja näitä on paljon parempi säilyttää jossain kaapissa, kun näitä voi pinota toistensa päälle. Olen yrittänyt heittää asioita pois, semmoisia turhia asioita. Sitä semmoista niinku krääsää vaan kerääntyy ja varsinkin niinku vaatteita, ne menee aika niinku äkkiä huonoksi. Mä en ymmärrä, että minkä takia mulla on tuolla vaatekaapissa jotain sellaisiakin vaatteita, mitä mä en niinku oikeasti edes käytä. En ole varmaan kertaakaan käyttänyt, ne on niinku pieniä tai jotain. Osa niistä oli kyllä lahjaksi saatuja. Vaatteet on mun mielestä muutenkin melko
huono lahja, varsinkin jos ne tulee mutsilta, joka ei todellakaan tiedä, mitä sä haluat laittaa päälles. Kyllä ehkä joku sisko tai tyttöystävä tai poikaystävä osaa just ja just ostaa semmoisen paidan, jota sä voit käyttää. Ehkä joku tietyt värit saattaa olla esimerkiksi itselle joku semmoinen, mitä en välttämättä laittaisi päälleni, mutta sitten se parempi osapuoli ehkä haluaisi, että minä sen laitan päälle. Kuten esimerkiksi violetit kauluspaidat. En tottele naisia. Jumalauta. Siis onko peliä, jossa mä en häviäisi tuolle naiselle? Siis se on mua niinku parempi jo NRissä. Se on mua parempi tyyliin kodissa. Ja nyt se vain pystyy niinku voittamaan minut rummikubissa. Tämän nappulan tähden! Ei. Ei. Joo. Ei. Mä taas yritin tänään olla joku niinku pro-tuunaaja, mutta eihän sitä taas tullut yhtään mitään. Tähän voisi kyllä tehdä spray-maalilla, että mitä tää sisältää. Kunnon rikollinen. Tekee graffiteja. Ui ei. Tää on ihan sikaruma. Vittu, miten ruma. Toi Anna. Lens. Hyvästi. GG. Olisiko pitänyt olla sapluuna? No ois, varmaan meinasin ehdottaa, mutta... Ei jaksanut. Nyt täällä haisee vaan ihan hirveältä, semmonen kunnon maali. Näytäs nyt sitten, ammattilainen. No, hei, toi on vielä rumempi. Eikö oo? No onha. Lens. Toi ei. Ei. Joku kommentoi mun videoon, että missä on Motimuu? Miksei Motimuuta ole näkynyt? Ja nyt mä ajattelin näyttää teille semmosen pienen tempun. Sitä on olemassa semmonen urbaani legenda, jos sä lausut Motimuun nimen muutaman kerran peilin edessä keskellä yötä, niin se saattaa ilmestyä sinne peiliin. Motimuu, Motimuu. Kukas muu, kukas muu? Motimuu, Motimuu. Mitä helvettiä? Herran Jumala! Oletko se sinä? Motimuu! Kiitos, että katsoit videon. Me nähdään taas ensi videoiden merkeissä ja se on... Hei hei!